2 hehkulampua, paketti pattereita, 10 ampeerin sulake. Tekee 27,35. Onpas se kallista. No menkää giganttiin. Mitä minä täällä taipuulen, saatana? No mitä sitten nyt? Ei tarvitse ostaa mitään. En myy sulle enää yhtään vohvelirautaa. Mene! Giganttiin, kipin, kapi. Otas poika tosta pakastinarkkupakastimen nurkastakin. Nostetaan framille, saa köyhät kattella, vertailla hintoja, saatana. Mä tänne mitään ole töihin tullut saa. Nosta! Laske! No. Ai, saatana. Lei. Niskat jumi. Pitäisikö sun mennä lekuri? Pistää liike kiinni. Kuppi kahvia. Keksi. Se siitä sitten taas antautuu.